Tuomas, olisiko sulla hetki? Itse asiassa mullakin olisi sulle asia. Ai se, että Minna tietää siitä sun ostamasta korusta. Se soitti Rikelle. Mä en olisi kertomassa sille, mutta se oli nähnyt sen korun jo mulla aikaisemmin. Joo, mä tiedän. Rike kertoi tämän kaiken mulle. Tai siis huusi. Ennen kuin se lähti ovet paukkuin. Helvetti. Se myös sanoi, että sä olit myöntänyt Minnalle, että sä oot muhun ihastunut. Oot se.